Sun will catch you now. When the storm comes around, they will keep their word. Talking by your sail or asking from the God if there's someone who can hear you now. Yritys numero 2. Aika samalla reseptillä mennään. Eli ajelen jonnekin tuonne, en tiedä tarkkaan vielä mihin. Pari paikkaa kattonut ennakkoon. Toivon, että ne olisi aurattu. Sitä en tiedä onko. Eli lähdetään kattoo joku mukava paikka, missä voisi viettää yön. Mulla on sama akkujärjestelmä edelleen, mutta on tehnyt pieniä testejä tuossa ja sen sellaista, niin aion viettää yön kyllä, oli tilanne mikä hyvää se. Eli nyt on pakkasta, uskohan täällä 7, se vissiin huomenna lauhtuu vielä. Mulla on tuplamakupusit ja kaikki tuolla, että en aio pitää lämmitintä yöllä päällä. Eli pärjään noilla akuilla kyllä ihan mainiosti tämän yhden yön. Mulla on vähän polttoputa mukana. Tulet ajattelin tehdä johonkin ja hyvää ruokaa on ja sen sellaista. Trangiat ja kaikki, niin vietetään mukava talvinen ilta tässä näin. Ja mutta joo, vähän myöhään tuon liikkeellä. Aamulla asensin paremmat verhot tuohon autoon. Se eristää jo kummasti tuota koppia. Niin halusin nyt välttämättä saada äkkiä paikoilleen, niin niissä meni aika monta tuntia. Tässä ei valoisa aika varmaan ole kuin parisen tuntia enää. Niin, lähdetään liikkeelle. Mä oon tässä ajanut jo semmonen vajaa puoli tuntia tosta leviltä, niin ruvetaan kohta olemaan jo perillä. Touching the sky, never mind what you say, I fly anywhere I want, I'm flying for you. Flying for you, I'm flying for you. See.
toi ensin tää yhden makkaran tuohon tulee, mun hirveen nälkä. Mut se kunnon ruokaa. Ruokaa kyllä mitä rupee sitten rangilla tuossa vääntämään sisällä. Tää on kyllä, pirun nätti paikka tämä. Speeding up, now he's almost done his job. Täällä on kuule kuohukermaa. Sitten meillä on täällä yhdelle ihmiselle just sopiva määrä perunoita. Sitten täällä on voita. Täällä mulla ehkä toivottavasti on, kyllä on, suolaa. Ja valitettavasti itse en nyt oo kerennytkään pilkillä, mutta ostin tosta lihatiskeltä niin ahvenfileitä. Ai että. Ahvenfileet tuosta nykäisen trangialla pannulla ja teen tuosta perunamuusia ja hirveesti voita ja hirveesti suolaa ja näin pois päin. Niin eiköhän me niillä kuule saa vanhat kunnon setit aikaan. Ehkä nää tällä saa. Joo, tällähän ne saa oikein. Joo. Kunnolla voit. Mm.
siirretään tuulosta syrjää ja sitten ruvetaan paistamaan niitä ahvenfileitä. Ei se niinku. Mä niin paljon mieluummin kyllä ostan kaupasta ihan vaikka ahpeta, kuhaa tai siikaa tai mitä ikinä on tarjolla, kun että ostasin Norjan lohta tai jotain muuta. Muuten no, kirjolohinto on ihan ok, mutta nämä on kuitenkin villikaloja, niin on kaikkein parasta mahdollista kalaa, mitä voit niinku oikeastaan syödä. Tuon verran jää yli, niin mä otan aamulla sitten lämmitän ja mä oon tossa vielä pari makkaraa, niin mä katson sitten tonne trangiolla väännän ja heidän sekaan, niin tulee hyvä. Ei saakeli, miten hyvä. Toki mitä voi olettaa, kun pistää suolaa ja voita ihan järkyttävät määrät, niin kyllähän vaikka hiekkakin maistuu silloin hyvältä, mutta on hyvä. Mä toi lämmitin, ajatellaan minimillä. Joo, tää on ihan minimillä tää lämmitin. Ja nyt on minimillä, no joka tapauksessa ihan melkein minimillä, niin täällä on 18 astetta lämminä täällä kopissa. No tuo näyttää 16, mutta se on seinässä kiinni. Kyllä nämä verhot ja sitten totta kai tuo rangiakin vaikuttaa, mutta kyllä täällä on tosi lämmin. Joo. Kyllä kai se ruvetaan nukkumaan. Rupii jo väsyttää mukavasti. Ja kello on varmaan kun se 10:30 vielä. Ei voi vielä pitää toista makuupussia kiinni, kun täällä on varmaan 17 astetta lämmin. Hyvää yötä, nähdään aamulla. Huomenta. En kyllä malttais kympi pois täältä. Ihan hyvin nukui. Vähän siinä kyllä tuli kyllä pyörittyä ja heräilin pari kertaa, mutta ihan kyllä hyvät unet sai. Eka kerran heräsin siinä ja oli, että no kello on varmaan kohta jo 9, niin kello oli 4.
Hittoa, ei. Sitten mä nukahin uudestaan. Nyt kello on varmaan jotain 8:30. -0.1. Et ihan pikku se on pakkasen puolella. Ainakin tosta seinän kohdalta. Mutta kyllä oikein hyvin tarkeni. Alkuillasta oli jopa vähän sillä, että oli jopa liian lämmin, että piti vähän avata makuussia. Nyt mä löin auton käyntiin tästä ja siitä lämppäri päälle ja sen jälkeen sitten voitais auton sammuttaa. Joo, kyllä se äkkiä lämpiä tää koppi, tuo olku. Ihan hetken aikaa puoltanut lämmintä, niin pystyy tässä olemaan. Aamupalan laitto. Mulla ottaa eilistä perunamuusia ja sitten on vielä pari makkaraa. Mä vedän ne makkarat vaan palasiksi. Rangian pannulla paistan ja lämmitän perunamuusia. Siinä on helppo ja hyvä. Kylläpä tuli lämmin tänne heti, kun nykkäsit tuot rangian päälle. Huhhuh. Mä tuo pistää taas ihan miniivin. Näitä harvoja ruokia, mihin ei tarvi voita laittaa ollenkaan. Toki tuossa perunamuussa nyt on voita varmaan 9%. En tähän makkaran paistamiseen, niin en laita voita tai niin perkeleen rasvasta. Jos olisin yrittänyt nukkua näillä nykyisillä varusteilla sillä -30, niin kyllä olisi saakeli olisi varmaan tullut kyllä kylmä. Koska nyt oli niinku, oli aluksi liian lämmin, mutta tosta sitten aamuyöstä niin oli niinku just sopiva. Et selkeästi tunti niinku, että no okei, mulla ei ollut villasukke elassa, mutta tunti sillä, että niinku, et ihan ok, mutta kun ei yhtään kylmempi ei saisi olla. Niin. Tää on taas hyvää kokeilua, niin tietää sitten hommata tähänkin auton kunnon makuupussiin. Koska jos mä oikeesti on tullut jossakin isommassa reisussa ja tuo vaikka menee paskaksi tuolla vehe tai joku muu ongelma tulee, niin kyllä mun pitää olla semmonen makuupussi, että mä oikeesti pärjää. Kun ei täällä pysty nukkumaan sillä, että tuo auto on käynnissä. Tää pitäisi vähän, no pystyisi ehkä, mutta parempi se on hommata semmonen makuupussi, missä on komfortti -20 vaikka. Niin. Ihan mukavuusasia ja myös turvallisuusasia. Kuitenkin ajatus, että tämä auto olisi semmonen, että tällä pystyisi kyllä niinku vuoletta lähtemään niinku, ihan niinku extreme-olosuhteissakin. Niin kuin mä sanon aina kaikkeen tommoseen varustespeksailuun, vaikka liittyen retkeilyyn tai mihin tahansa muuhun, niin kaikkein tärkein asia on se, että sä tunnet ne sun omat varusteet ja laitteet. Että sä tiedät, miten ne toimii ja mihin asti ne riittää. Versus se, että sulla on kaikki huippukamppeet, mutta sä et ole koskaan käyttänyt niitä. Mut niinku esimerkiksi vaikka se, että sä lähdet tonne vaeltamaan ja sulla on kaiken maailman merinyt ja koreteksi, mutta sä et yhtään tiedä, miten paljon ne lämmittää just sun kohdalla.
mitäkin ne kuivuu ja tälleen näin, niin se on kaikkein tärkein, sulla on tuntuma ja osaaminen ja tieto niistä omista varusteista, että miten ne toimii ja mihin asti ne riittää. Sillä pääsee jonkin yllättävän pitkälle. Ihan hyviä purkkavriitelimme tässä autossa. Joo, kyllä mä joka tapauksessa sen paremmaa kuin tähän haluan kyllä. Että ei ole siis... Hyvä ajatus vaan, että ei aina tarvitse välttämättä heti ostaa kallista ja parasta. Että pärjää kyllä ihan vanhemmallakin kalustolla. Ei pidä lähteä liikaa kyllä kulutushysteriaan mukaan. Itselle tämä autoretkeily on sillä niin kuin vielä aika uusi juttu, että mä oon ollut tämä auto jo vuoden, mutta kun tullut niin paljon harrastettua vaellusta ja kalastusta ja tämmöistä, että nukut teltassa paljon, niin jotenkin pelkästään, että tässä on ylipäätään lämmitin ja ei tarvitse niin kuin pystyttää, niin tämä on niin kuin ihan, niin kuin itselle ihan superluksussa tämä koko homma. Ei sille osaa kaivata mitään niin kuin juoksevaa vettä tai mitään tämmöistä. En mä niin kuin jotenkin näe sille tämän auton kohdalla minkäännäköisen lisäarvoa. Jollakin on lämminvesivaraajiakin ja tämmösiä. Totta kai niinku on kivoja, mutta mä en kaipaa, en pätkääkään semmoista tämän auton kohdalla. Että asioita, mitä mä tähän ehdottomasti haluaisin lisää, niin olisi parempi pöytä, vähän hyllytilaa tohon noin. En ole vaan jaksinut rakentaa, jotenkin on liian saamata ollut. Ja sitten parempi akku. Siinäpä ne on. Ja sitten haavena olisi korokatto tähän näin, että vastu seisomaan täällä, mutta vielä nyt tällä mennään, että kaikki ei tarvi heti saada. Tehdään nopea lämmitys tällä. Kevyt aaminen siitä Carolina Reaper peruna makkara. Carolina Reaper makkara perunamuussi ja siihen vielä Pepsi Maxi. No on kyllä hyvä. Jotenkin tää perunamuusi tuntuu, että niinku melkein parempaa kuin eilen. Mä itse asiassa eilen niin mä poltin kitalaa aika pahasti siinä ekan maistisen kohdalla, niin se voi olla, että se sen takia vähän tain tuo maku ei ollut enää ehkä terävimmillään eilen, mutta nyt jotenkin maistuu ihan sairaan hyvältä tää perunamuusi. Oi saakka. Tai en tiedä miten oikea perunamuusi, mutta joskus on semmoisen pussi mummon muusi perunamuusi on joskus unohtanut jonnekin kattilaan, niin siis se haisee ihan sairaan pahalle. Mä en voi ymmärtää mikä siinä haisee niin, siis se on ihan kuolemanhajuinen. En tiedä miten tommonen oikea muusi sitten, että miten se rupeaa haisemaan, mutta en rupea kokeilemaan. Mä oon kyllä, että sain lahjaksi tän trangian. Kuinkahan hitoonkaan mä sitten. En muista, olisiko ollut 2017 tyyli. Niin, mä oon vähän niinku päättänyt, että mä käytän, tai todennäköisesti minä kuolen ennen kuin tämä trangia kuolee, koska tää on saakelin pitkä käden keksintä. Niin, tätäkin on murjottu ja tää on ollut vaikka missä mukana, niin kyllä tää on vaan... Hieno keksintö ja itse arvostan yli kaiken sitä, että käytetään tavarat oikeasti loppuun eikä vaan osta uutta vaan sen takia, että on tullut joku uusi pikkusen parempi innovaatio, mikä keittää veden 2 sekuntia nopeammin ja on 0,5 grammaa kevyempi. Niin. Arvostan sikana sitä, että
on pitkäikäisiä tuotteita ja jotenkin vähän tykkää semmoista retrohenkisyydestä muutenkin. Tämä on ollut kyllä älyttömän onnistunut tämä yhden yön reissu ja aivan hyvin on pärjännyt nyt näillä kamppeilla näissä olosuhteissa. Saakeli. Tälläkin tämmönen tilanne sitten. On niin painavaksi mennyt varmaan tuo tykkylumi tuossa puussa, että se on kaatunut sitten. Just keskelle tietä, voi hittolainen. Saakohan mä otan tosta jotenkin katkaista? No pakko se on saada. Jotenkin saisi käännettyä. Onneksi mulla on tää kenttälapio. Tää menee tässä tämmönen niinku kirvesominaisuus tossa aikaa. Siis millä todennäköisyydellä kaikista näistä puista, okei, tuollakin on näkee yksi puu kaatunut. Mutta niinku, ottakaa se kaatuu just tähän tielle. Yes. Anna kun on kenttälapi. Se menikin vähän kivuttomammin mitä mä kuvittelin. Saakeli hyvä lapi. Aika. Mikähän todennäköisyys tuohonkin, että just kaatuu puu ja totta kai se on tähän tien. Vitsit. Onneksi oli tuo kenttälapi. Olisi ollut pikkusen ynseä puukolla vääntää tuo poikki. Ja mulla on vielä maailman tylsin puukkona. En tiedä miten olisin tuosta selvittänyt. Never mind what you say, I fly anywhere I want. I'm flying for